Ja ne eli kun pellossa tavallaan, että sen takia oli oikein järkevää, että tuo Berneri osti. Muutenhan meillä olisi kaikilla ollut huonot oltavat. Et meidän olothan, niin kuin, me tultiin niin kuin valtiolle töihin. Joo, ja silloin te muutitte sitten heti sinne 4. kerrokseen. Niin, Unionin-kadun puolelta 4. kerrokseen, ja sinne pystytettiin näyttelyt. Ja eihän ne ollut isot tilat siellä, mutta siinähän me toimittiin. Milloin tämä heti tuotesarjan, niin kuin se koska sehän tuli sitten Berneriltä? No nythän oli semmoinen tilanne, että kun me tultiin Berneriin, niin Bernerillä oli 2 tuotetta, jota täällä yksi mies markkinoi. Ja se oli heti huonekaluvaha ja sitten oli heti joku autovaha. Niin se jäi sitten siirtyi näihin. Myöskin siivousaineisiin. Joku sani tai puhti tai asti, niin mulla ei ole siitä mitään mielikuvaa, että miten me oltaisiin niitä keksitty. Mutta oliko niin, että Åke kuule sormeili, kun me vielä sitten protestoitiin, että ei helvetti, tämän nimistä tuotetta voi kuka ostaa, niin hän teki sen omassa viisaudessaan. Voi olla, joo, koska mä en muista, että tuotepäälliköltä olisi kyllä se tuli kyllä. Tämä muotoilu. Kun se tuli se... Ensin oli pyöreät. Ne oli pyöreät. Joo. Mutta mihin vaiheeseen ne tuli, koska se on helppo ottaa ja pysyy kädessä. Joo, mulla on jotenkin... Ettei se sun aikaan No mulla on tullut. vähän semmoinen tunne, että tämä tuli silloin. Joo. Olihan minä silloin paras Bernerin myyjä. Koko Suomen alueella, koska mulla oli parhaat asiakkaat, mulla oli postijätelelaitos ja kaikki nämä sairaalat, Helsingin isommat kaupungit ja Stockman. Ja Stockman, niin. Muistamme aina ystävämme. Ja varsinkin Posti, Hakasen Karin, sehän osti Toijalaa niin isoja määriä moppiliinaa ja imureita. Nehän meni aina 100 kappaleen erissä, meni sinne lajittelukeskukseen, sinne Toijalaan. Niin. Mulla oli semmoinen luento, mikähän se nimi on, kevyillä menetelmillä parempaa lopputuloksea, tai joku tämän tyyppinen. Ja mä laskin, että mä olin niin kuin 50 kertaa ainakin sen pitänyt niin kuin vuoden sisällä. Ja sen tarkoitushan oli niin kuin tehomopin niin kuin myynnin tukeminen. Mutta mähän olin rakentanut siihen ihan tämmöisen niin kuin hyvinkin tavallaan pitkän luennon, siis työn ergonomiasta ja kaikesta siihen liittyvästä. Kyllä Olavikin aika monelle asiakkaalle se multa tilasi, että tätä asiakkaita toit Herttoniemeen ja mä pidin sitä. Se oli sitä, että sä esittelit vaikka tätä jytyä, niin sanot niille siivoojat piti saada hyväksymään, että tuo on se maailman paras tuote. Ja sitten mä aina sanottiin, että kertokaa ostajille vaan, että nyt me halutaan tätä ja niin, ja sitä kautta se tuli sitten. Ei se lähde noin vaan. Ei. Niin Heinävedelläkö nämä tehdään nyt tuotteet edelleenkin samassa paikassa? Kyllä. Joo. Heinävedellä. Silloin vanhaan hyvään aikaan tehtiin tässä Sahajan kanssa. Niin just mä mietin, että mä kuuntelin ihan nyt mikä Heinävesi. Mä uskon, että niin kuin heti tämä kotimaisuusbrändi on asia, joka varmasti niin kuin luulisi vaan puhuttelevan enemmän ja enemmän. Päälliköt sanoo, että ja sitten muistatte, että tanssitatte joka ainoa mummon